Molemmat tekevät tämmöistä pumppaavaa liikettä. Me ton pumpun toiminnasta voisi joku vähän kertoa enemmän, että onko siellä, pitääkö siellä ilmata. Ja siellä on puolinorkesterin rummutkin alkavat nyt olla vähän sitten. Kuunnellaan nyt kun veteraanit laulaa välillä. Ja pumppukaan ei toimi, ellei siellä ole vettä. Ja meillähän on täällä hienot astiat ja tässä te näette minkälainen ketju tehdään. Ja nyt Eero-Pekka Lindfors alkaa selvästi hiipua. Onko meillä lääkintähenkilökuntaa paikalla? Nuori mies ja käy pumpun päälle. On nimittäin huomattavaa, että kun veteraani jos astuu pumppaan, niin se käy kyllä pumpun päälle.